Sometimes I'm just so busting inside, and I just don't know how to explain this to people. Joskus minusta tuntuu vain ihan kuin räjähtäisin sisällä, enkä pysty sitä selittämään ihmisille. I look back at my life before, and I look at my life now. There are differences. Kun katson elämääni, jota elin aikaisemmin, ja kun katson nyt elämääni, mitä elän nyt, niin siinä on 360 asteen ero. I was so bound, so limited, so restricted by myself, by all kinds of conventions, by all kinds of prejudice, by all kinds of traditional thinking and way of life, that even though I lived in free democratic countries, I never felt truly free. Olen niin rajoittuna kaikennäköiset traditiot ja kaikki ennakkoluulot ja kaikki, vaikka asuin monissa maissa, en siltikään tuntenut itseäni todella vapaaksi. And then when I first got a glimpse of God, first got a taste of enlightenment, I thought, that's it, I am free, I felt free. Ja kun sitten sain ensimmäisen kerran näin Jumalan tunsin ja näin valaistuksen tunsin ensimmäistä kertaa todellisen vapauden. But then there was just a fraction of freedom until I kept continuing to recognize this freedom, and then it grew and grew until I cannot explain anymore what true freedom is. I just know I'm free. Mutta tällöin vielä se oli vain osa tätä vapautta, kunnes jatkoin sitä vapauden etsimistä ja vähitellen sitten tunnen itseni todella vapaaksi. And when I looked at some of our brothers and sisters who are still in the stage that I was before, I feel sorry. Ja kun katson sitten sisariani ja veljeni, jotka ovat siinä tilassa, missä olin itse silloin aikaisemmin, minun tulee heitä sääli. Because this freedom, every one of us can attain, but not every one of us has. Koska jokainen voi saavuttaa tämän vapauden, mutta kaikki eivät ole saavuttaneet sitä. Even enlightened people will take a little while to get a complete freedom. Jopa valaistuneille ihmisille kestää vähän aikaa ennen kuin pääsee tähän todelliseen vapauteen. It's not the outside freedom. It's not the outward action like you have to jump around or shouting on the street or advocate for your own freedom inside. It's just the limitless feeling of expansion that you could be anything you want. You could do anything you want, and yet you still remain in virtues. You still remain in God's love. You still remain in perfection. Se ei tarkoita sitä, että meidän täytyy tuolla vapautta, että pystymme hyppimään ja julistamaan vapauttamme. Se tarkoittaa sitä, että olemme vapaita sisäisesti ja me vielä säilyttämme siinä vapaudessa tämän viattomuutemme. And yet no one will ever be harmed, be killed, or be suppressed in any way by our attaining our freedom. Ja kuitenkaan ei ketään vahingoiteta sillä, että tai painosteta tai muuten kärsi siitä, että me olemme saavuttaneet vapauden. We work so hard daily just to attain the freedom of living, the freedom of survival, so we can have enough food, we can have enough necessities to take care of our physical life. Me joudumme joka päivä tekemään niin paljon sen vapauden eteen, että saamme syötävää ja että pystymme fyysisesti sitten olemaan vapaita. So it is about time, since we have everything already in this physical comfort, it is about time we work for our spiritual freedom. Joten nyt on aika, kun me olemme fyysisesti hyvin jo mukavissa asemissa, nyt on aika pyrkiä tähän henkiseen vapauteen. It is a new season. I think we can begin to do something new, and I come here to offer you a new way, a newfound freedom that you will
never regret again that you have never found before, no matter how much money you have. Ja minun mielestäni on nyt uuden aikakauden tai uusi aikakausi, jolloin voimme aloittaa jotakin uutta, ja olen tullut tarjoamaan teille semmoista, mitä te ette voineet koskaan saada. Excuse me. You know the smoking cough. Tupakkayyskä. I also have to share the generosity of the smokers around Europe when I travel. Minun täytyy myös Euroopassa jakaa näiden tupakan polttajien tämä anteliaisuus, kun minä matkustan. Just like I want to offer you a method to find freedom, they offer me that second-hand smoke. Kuten minä tarjoan teille menetelmää, millä saavutatte vapauden, he tarjoavat minulle tätä toisen ei-polttajan savua. Well, everyone offers what they have, so I offer you the best that I have. Kaikki tarjoavat sitä, mitä heillä on, joten minä tarjoan teille parasta, mitä minulla on tarjota. And this offering will never cost us anything, not even effort, because we have it inside us already. All we have to do is just to make use of it. Ja tämä, mitä tarjoan teille, se ei maksa teille mitään, koska se on jo sisällänne. Kaikki, mitä teidän tulee tehdä, on käyttää se hyväksenne. It's even cheaper than the water that I drank this morning. Se on jopa halvempaa kuin se vesi, mitä join tänä aamuna. You have to pay for water here, right? Eli meidän täytyy maksaa vedestä täällä vielä. Yeah. Tap water? Yeah. Hanavedestä. Well, even if you don't have to pay for the water, we still have to pay tax in order to make the pipe and the water tower and everything. But to drink the water of life, this means the water of blessing from God. We don't have to ever pay one penny. Se täytyy kuitenkin meidän vielä maksaa veroilla tästä, että näitä vesilinjoja vedetään, mutta tästä elämän vedestä juominen ja Jumalan veden juominen, se ei maksa yhtään penniä. And it takes as much time as just like we sleep or we rest as a coffee break. Ja siihen ei mene aikaa kuin se aika, mitä esimerkiksi kahvitauko ja se joku unesta otettu aika. It's okay. Can you hear? Yeah. We have spent a lot of time in some of the useless pursuits, and which we sometimes regret later. Olemme käyttäneet paljon aikaa semmoisiin asioihin, joita myöhemmin kadumme. So now that we know how to find God, I'm going to show you. Now that we know the way to find freedom, the way to find happiness inside, we will make use of this waste time only, the free time only, to turn it into the precious discovery of the kingdom within ourselves. Nyt kun osaatte löytää Jumalan, tulen auttamaan teitä, sitten pystytte löytämään tämän vapauden, niin silloin te käytätte vain sen ajan, joka on ollut aivan hyödytöntä aikaa aikaisemmin. So there is not even no time that we need, not even effort that we need. All we have to do is know how to find God. Siihen ei tarvita mitään yrittämistä, siihen ei tarvita aikaa, siihen tarvitsee vain tietää, miten löydämme Jumalan. All of us know that sometimes we just don't know what to do also with some of our free time. Sometimes we're so bored. The time we sit on the train, the time we sit on the buses, the time we sit on the airplane, all the time sometimes we just sit in the park doing nothing. All these times we can turn into conducive moments to enjoy the freedom within and then manifest it also without. Meillä on niin paljon semmoista aikaa käsissämme, jolloin emme tiedä, mitä teemme. Istumme puiston penkillä, istumme junassa, bussissa, lentokoneessa
sitten me opimme käyttämään sen ajan sitten. The people, sorry love, you're right? Yes. The people of Finland have everything already, almost. You even have one of the best telecommunication systems. Suomessa teillä on kaikkea, melkein kaikkea. Teillä on jopa yksi maailman parhaista telejärjestelmistä. I use them. Minä itse käytän niitä. I use your telephone. Käytän teidän puhelinta. Two of, Minulla yes. on 2 puhelinta. Two of the most famous. So actually, I cannot offer you any more material comfort than your country already offers itself. But I can offer you something greater than earthly possessions and success. I can offer you the kingdom of God, which you have forgotten. En voi teille tarjota enää mitään materiaalista, mitään maallista hyvää, mutta voin tarjota teille Jumalan valtakunnan. And it's so easy, like you are looking at the flowers now. Ja se on niin helppoa, aivan kun katsotte nyt näitä kukkasia tässä. Because it is so easy, I'm confident that almost all of you would want to have it. Because it is the greatest thing you can have. Ja koska se on niin helppoa, olen varma, että kaikki te haluatte sen saada, koska se on parasta, mitä voi omata. But one thing, a little bit impractical, that I also share the sympathy with you, it is maybe the way of life that we are used to. Ja yksi asia on hyvin epäkäytännöllinen ja minulla on paljon sympatiaa siihen. Se on se elämä, mihin olemme tottuneet tällä hetkellä. We are scientifically speaking originally vegan beings because we have a longer intestine than those who eat flesh like tiger people, for example. Me olemme tieteellisesti todetusti me olemme kasvissyöjiä, koska se on ihan meidän ruoansulatusjärjestelmä. Meillä on tämä suolisto on pidempi kuin semmoisilla eläimillä esimerkiksi, jotka syövät lihaa. But since we are being taught to be used to eating flesh, it might be a little difficult to go back to the original way of life. Mutta koska meidät on opetettu niin perusteellisesti syömään lihaa, on hyvin vaikea mennä takaisin siihen alkuperäiseen elämänmuotoon. And for that we also have some like so-called convenient way, so you can try to get used to a vegan diet. And we teach you to cook and sample those cookbooks for you, etc., etc. Maybe that will help a little bit to facilitate your transition back to the original noble way of life. Ehkä me pystymme auttamaan tässä, että pystytte pääsemään tähän jaloon alkuperäiseen elämänmuotoon sillä, että meillä on esimerkiksi keittokirja täällä ja sitten me kokeilemme näitä kasvisruokia täällä auttaaksemme teitä. Because these days I also have been traveling alone. I mean completely alone with luggage and check-in, check-out tickets and booking everything alone. Just to try to see how an ordinary person fares his way through the world if he is to be vegan. And I found that it's not always that simple for you. Olen nyt aivan yksin kaikkine matkalaukkuneni kiertänyt maailmaa ja ihan vaan nähdäkseni, miten ihminen pystyy tämmöisen kasvissyöjänä elämään ja se ei ole kovin helppoa. Because I travel alone, but if you travel together too, it's easier. You can also bring simple things to cook and it will be fine. Koska yleensä matkustan yksin, silloin se on vaikea, mutta jos on 2, niin silloin on helpompaa, koska silloin voidaan myös tuoda tarvikkeita, että pystytään tekemään tämä kasvisruoka. And nowadays, almost every hotel and restaurant, they have a vegan menu, small one. Ja tänä päivänä melkein kaikki hotellit tarjoavat jo kasvissyöjää menuun. And in the airplane also you can demand vegan food.
Ja myös lentokoneessa voi vaatia kasvisruokaa. But not very generous vegan food. I think many people still have the notion that vegan means only vegetables. Mutta se ei ole hyvin runsas tämä kasvisruoka. Useimmat ihmiset Or some people think that fish is also vegetable. ja jotkut ihmiset ajattelevat, että kala on myös vihannes. Funny idea, of course. Tietysti tämä on aika hassu. But then if many of us practice the spiritual way of life, then God will provide. Just like God has provided me these days with everything that I need, even though I travel from one country to another, not knowing where I will land it and which hotel I will have a room, because I don't book in advance. I just want to see how God will provide things for me. Jos harjoitamme näitä henkisiä asioita, Jumala antaa kaiken tämän meille. Kun olen nyt matkustanut ympäri maailmaa kaikissa näissä hotelleissa, niin olen nähnyt, kuinka Jumala todella antaa nämä meidän tarvitsemat tarvikkeet. And we can survive, all right. Ja me pysymme hengissä. But of course, if we stay home and cook for ourselves, it's much more tastier and more nutritious. Mutta tietysti jos pysymme kotona ja teemme oman ruokamme, se on paljon maukkaampaa ja se on ravitsevampaa. When I am at home, I hardly ever get sick of any kind at all. Just when I travel, I always get infected. Kun olen kotona, en koskaan oikeastaan sairastu, mutta kun olen matkoilla, niin silloin saan kaikennäköisiä tartuntoja. Anyhow, most of us don't have to travel, so it's all right. Kuitenkaan useimman meistä ei tarvitse matkustaa, joten tämä on ihan kunnossa tämä So asia. this is the only thing that I found up to now. The setback for most of the people is a vegan diet that they are afraid of. Ja tämä on, mitä olen tähän mennessä huomannut, tämä on se suurin kompastuskivi, on tämä kasvisruokavalio. But it must not be an obstacle. Mutta tämän ei tulisi olla este. Once we have the will, there is a way. Kun me haluamme, me myös löydämme keinon. And God really will provide everything we need. Ja Jumala antaa todella kaiken sen meille, mitä tarvitsemme.